Norra Furuholmin. Tää on kans semmoista, mä joutuisin jumalauta odottamaan tässä jonkun aikaa vuoroa, niin näitten aaltojen takia. Koska mä joudun lähtemään rannasta poikittain näihin ja tässä menee ihan saatanasti tätä veneliikennettä. Niin se moottoriteho käytetään siihen, että ne tekee ihan helvetisti aaltoja. Ja ongelma oli tietysti se, että mä pääsen irti rantakallioista. Ja mä saan aukkopeitteen kiinni, ettei käy kaasnää sit. Ja no, Rosalan kupeessa oli ihan sama juttu. Et nää perkele paska-aallot, kun ne tulee rantaan, niin lyö kajakin kyljessä vedet sitten ohjaamon puolella. Kyllähän se siitä lähti, mut hiukan sain osua niin sanotusti. Koska tää on niin sanotusti taukoamaton tää veneliikenne. Kello on 10:30 paikkeilla. Mulla on Linnuntietä 15 kilometriä Degernässiin. Mikä helvetti se on? No se kaupunki. Eikä Deger ollenkaan kuluttu. Hetkinen. Dragsfjärd. No tulihan se kun vähän aikaa mietti. Dragsfjärd. Periaatteessa ehdin ihan hyvin, mut mulla on yksi asiakas 3 tunnin päässä, se mun täytyy pysähtyä hoitamaan johonkin. 5 metriä sekunnissa. Hetkinen, tuliko se nyt sitten lännen ja lounaan puolelta vai etelän ja lounaan puolelta? Ei merkitystä mulle, käytännössä sivutuuli tai sivumyötä, jompikumpi, riippuen vähän mistä päin mä olen. Mutta muutaman tunnin päästä tuuli lähtee nousemaan sinne 6 ja siinä 5-6 mais vissiin 7 metriä sekunnissa. Ja sen meikäläisen puheluitten ja muiden aikataulujen myötä mä olin siinä vaiheessa puolesvälissä luultavasti tai loppuvaiheessa Kemiön kiertoon. Ei, mun se perkele puhelu siinä välissä, mä oon puolesvälissä maksimissaan Kemiön kiertoon siinä vaiheessa. Ja se tulee sitten suoraan sivulta. Siellä ei ole siis varsinaista kyllä yöpymispaikkaa. Toki tos juttelin yhden veneilijän kanssa siellä, mikä se nyt oli se Pahuksen vierasvene satama, mihin tulee lossiliikenne, mitä mä, voi vittu, mä olen vene perkele väylällä ja nyt tänne tulee meikäläisen selän takaa niitä vaatteja, mitkä oli tossa samassa saaressa. No, kai ne mua väistää. Samaan suuntaan mä niitten kanssa menen ja itse asiassa aikohan tämä on edes veneväylä. Siis niinku merkattu. En minä vittu tiedä. Ihan sama. Joka tapauksessa siellä Höyksorassa juttelin yhden veneilijän kanssa ja se väitti kiven kovaa, että se Purunpään syrjä, niin Söderongvik teki siitä natura. Ja mä en oo sitä googlettanut vielä, koska mä en oo ihan siellä asti. Mä tuppaan googlettamaan näitä sit, kun se tulee ajankohtaiseksi. Tai sit mä luotan siihen, mitä ihmiset sanoo, riippuen mikä sopii meikäläisen tarkoitusperiin parhaiten. Mutta jos se on natura, niin ei siinä oo sit mitään sen kummallisempaa ongelmaa. Sittenhän sinne saa rantautua miettimättä sitä, että mikä on kajakki melojan oikeudet suhteessa purje- ja moottoriveneeseen. Eipä tämä sitten. Mä rupeen nyt siksakkaamaan tässä näiden veneliikenteiden ja näiden helvetin aaltojen välissä. Ja tässä tulee nyt 2 suunnasta aaltoja. Mä ei tää nyt sit ole edes mulle minkään näköinen ongelma. Mut. Mä taidan päästä ton purjeveneen ohi ja koukkaan sit lähemmäs rantaa. Mä oon vähän liian keskeltä tätä väylää. Purje romahti. Ei tarvitse jumalauta nykypäivänä enää jätkiä kivetä mastoa.
kyllä vaan meri rosvot kiinnossa. Fiksumat paatit kuulemma osaa sit vielä niputtaakin noin purjeetsimotkin hienosti kiepi. En tiedä pitääkö paikkaansa. Jopa joo. En nyt käännä keulaa tonne keskellä päin kun tunkuun. Ei se näkyis muutenkaan kun se on toi purjevene varmaan jotain 300 metrin päässä. Mut siis niinku, vähän te tiedätte, että niinku, mä en tiedä noiden purjeitten vene, tai pää purjeveneitten purjeitten nimeä. Mikä pahuksen keulaa spinakkeli, whatever. Mut siis niinku, pääsääntöisesti noissahan on kaksi purjea. On se pienempi kolmio siellä edes, ja sit on se isompi varsinainen varmaan kolmio sit siellä takana. Ja tossa menee nyt ohitte. Joon helvetin nätti puuvene taas kerran. Niin silloin erilaiset purjeet ylhäällä. On siis se niinku se puomisia niinku peräänpäin, mut se purje on alhaalla. Mut silloin kaksi keulapurjea. Silloin niinku semmonen isompi kolmio siellä edes, mikä näyttää on niinku itse asiassa poikittain niinku melkein tai ainakin tässä sivulta katsottuna veneen pituusakseli. Ja sit sen niinku toisella puolella on semmonen pienempi kolmio, mikä on siellä niinku limittäisen kanssa. Ihan helvetin hassun näköinen. Melkein yhtä hassun näköinen, kun tuot tulee vastaan yksi purjevene 45 asteen kulmas ja jengi roikkuu tuolla. No en minä täältä sitä sitten varmaan vittu perkele puolen. Anteeksi vittu perkele, ihan täysin turhaa taas. Niin puolen kilometrin päästä melkein. En minä nyt näe, että voisi kuvana sieltä laida yrittää. Mut siis ainakin kilpapurjehdusvideosta, kun se tulee noin kovalla kallistuksella, niin yleensä siellä jengi roikkuu. Kallistuksista tuli mieleen se, että mitä mulla olisi tässä muutama kilometri matkaa onko se nyt sit Drag Week vai? Ei kun Drags Week. Whatever. Tän saariketjun viimeinen saari, jonka jälkeen sitten niin sanotusti koillisessa on Purunpää kulma Kemiöstä. Niin. On siellä toisella puolellakin saari, mutta kuitenkin. Niin. Siinä kohtaa mä joudun menemään jossain vaiheessa ton väylä ylitte. Se on semmonen puoli kilometrin ylitys. Ja ottaa huomioon tuo liikennemäärä, niin mä en ole kauhean häpimällä siitä. Siis pakko mun on se tehdä, koska muuten mä joudun melomaan sitten ihan helvetillisen aukon ylitte ja avomerelle. No, se on sellaista. Katsotaan nyt pääsit mä ylipäätään tänään sinne asti. Voi tulla tästäkin nyt semmonen perhana tynkäpäivä, että melonpa tässä nyt sitten 3,5 kilometriä ja toteen, että no en mä sit lähde tänäänkään tohon Kemiön kiertoon. Tää on kuin jumalauta Hankoniemen kierto. Mitä mä tein, kun jumalauta, no tossa Sakiroilla, niin toi venehän tulee mua päin. Miks se tulee mua päin? Siinä on jarkuttaa. Jotain helvetin ihmeellistä huomimista vai mitä se yrittää. Niin mähän tein sitä kuin Iisakin kirkkoon. Jumman kautta mä olin mitä, puolitoista viikkoa tein yhtä Hankoniemen kiertoa. Kun ne tulee tänne Lahdelle monta kertaa tämmöntiä, sit sen ne tekee uukkari. Mä en oikein tiedä mikä takia ne tekee sen uukkari. Voi sitäkään nyt sit varmaan ihan luovimiseksi sanota. No joo, mä rupeen keskittyä nyt merenkulkuun ja merenkääntiin. Pilvet on kovin matalalla. Tarkoittaako se jotain? Vai tarkoittaako se vaan sitä, että pilvet on kovin matalalla? Tarvitsis varmaan niin kuin opetella vähän lukemaan näitä säänmerkkejä. Se on sellainen, missä en oikeastaan tiedä yhtään mitään. Mut se mitä mä tällä hetkellä mietin, niin on se, että muistin itselle selvitä, kuinka leveitä nämä veneväylät on ja mistä se hemmetti löydetään. Koska meikäläisen kartoit mun mielestä niitä ei ole merkattu. Jos mä näkisin jonkun reimarin, niin sit mä tietäisin niinku suurin piirtein. Ainakin jos siellä on niinku niin sanotusti vasen oikea
itä-länsimerkattu pohjois-etelä. Silloin pysy niitten tolppien välissä. Mutta tämmöisessäkin kun ei oo, niin kuin leveä toi väylä on, niin miten se vaikuttaa aika pitkälle siihen, että kuinka pitkän matkan mä joudun melomaan lujaa. Eihän niitten tietysti mikään laki määrää, että niitten on pakko pysyä siellä väylällä, mutta kyllähän ne sitten useimmiten pysyy siellä. Nimittäin tässä on siedettävän kapea kohta. Ja. No siis mä menen tuohon kärkeen ja katson ylipäätään, että sopiiko toi niin sanotusti oikea laita ylipäätään meikäläisen reittiin. No täytyy se sopii, kun sinne mä olen jossain vaiheessa menossa, mutta onks niin kun mennessä nyt parempi tämä, että mä oon vähän niin kuin tuulen suojassakin, jos jonkun verran kuitenkin. Koska sille puolelle mä kuitenkin menen jossain vaiheessa. No. Ylitys edellyttää tietysti sen, että ainakaan moottorivene ei sitten ole kauhean lähellä. Se on se, mikä mua mietityttää, että mistä helvetistä mä löydän itselleni sellaisen väliin, että mä uskallan lähteä tosta ylittää. Eikä ne nyt tahallaan päälle aja, mutta mulla ei ole niin kuin minkäännäköistä luottoa siihen, että moottorivene kuskin katsoo, mihin ne on menossa. Perkele, et lyö plotterin reitiin. Mennään ööröseen. Oota, mä painan tosta nappia ja sit lähettiin. Nyt sen jälkeen ne rupee kysellä, missä helvetis me ollaan? Me ollaan Kotkas. No voi viitun paska, laitat väärän ohjelman. Ja kukaan ei oo missään vaiheessa katsonut eteenpäin. Ei kai moottoriveneilijät nyt noin huolimattomia. Eihän. Onhan. Eihän. Toi on ihan niinku noi tekis nyt mutkan tossa. Jos ne tekee mutkan, niin sit mä en voi mennä tonne toispuoleen, koska silloin en minä tiedä, kartas kattomalla se selviää. Tuossa on itse asiassa hiekkaranta. Mä vedänkin siihen itteni vinoparkkiin ihmettelee. Jos nyt en ihan väärin muista, niin tää on kansallispuiston maita. Sai tässä kohtaa se raja mennä. Tarkoitus onkin vaan se, että mä saan ajaa keulan tohon, sorry lokki, mä saan ajaa keulan tohon rantaan ja jätän perän tonne aaltojen suuntaan. Kyllä mä niin helvetin hyvin kartalla koko ajan olen. Mä en tää ole lähelläkään, mutta siis kyllä se kansallispuiston suojelualue jäi tonne jo matkan varrella. Tää on hyvin lähellä niitä paikkoja, mihin mun piti eilen suunnitella tulevani maihin. Ja sit päätin, että mä takia ei tule. Mä olisin ihan hyvin voinut tulla. No okei, tässä on ihan helvetin jyrkkä rinne, että mä oon kohdassa löytänyt ihan äkkiä teltan paikkaa. Tarkoittaa myös sitä, että nämä on just niitä paikkoja, mistä mun pitäisikin mennä ylittä. Mistä mä oon alun perin menettynyt, että mä menen ylittä. Ja tää ihmiselle aallot nyt kentän näkökulmasta. Onko mikä nyt siellä perän puolella vaan? Niin. Mä oon jo tullut 3 kilometriä. Omasta mielestäni mä olin tullut maksimissaan kilsaa, että sen takia mä niinku miettisin sitä, että mä olen kansallispuiston puolella. Mun mielestä se piti olla yksi saari vielä niinku jälkeenpäin. Mut mielipiteet tarkoittaa sitä, että enhän minä koskaan katsonut tätä lähtöpuolen maantiedettä kartasta, kun mä lähdin. Mä katselin vaan joka Kemien syrjää. Eli se on just toi kärki, missä mä katsoisin, että siinä on kapeen paikka, että noin kun mä menin siitä ylittä. No juu, kyllä, mä menen just siitä ylittä. Oho, paljonko kello on? Kello on 10:01. Jopa joo. Mä oon helvetin lähellä ja noin mennä tota vastarannaa. Että kun mä saan olla niinku paskajäykkänä melkein koko se 500 metriä. Ai toi kyllä voi olla 500 metriä. Eikö se näytä sanoa, että toi on 400 metriä lähempää. No miksei Lehtonen mittaa sitä kartasta?
monta kertaa se on retkikartassa tehty uuden päivityksen myötä ihan perseeksi näitä syksyä, mutta mä en tiedä kenen mielessä se oli hieno uudistus. Mut. Turhaan mä tässä selitän. Seuraavaksi mä näytän teille ihan pirun hienon kuution, kivikuution. Se on tossa matkan varrella. 50 metriä sivulle. Mä menen siitä ohi. Sitten mä lähden pelkäämään tuonne kärkeen tota ylity. Noin voi. On hieno kivi. Pohjaskin tämmöisessä paikkaa. No, ottakaa pysäytyskuva, niin näette paremmin sen kiveen. Tän takia aukko poikki. No, voi vittu, mihin päin toi vene menee? Kiertää mun takaa, kiitos. Meikäläisen meloamisessa ihan päin vittu. Heti kun mä rupeen tekemään töitä. Niin. Mun kusee tää ohjaus. Elikkä mä osun aivan liikaa. Tai jotain. Toki nyt täytyy kyllä sanoa, että näissä tilanteissa aina on myös tää aallokko ja jonkunnäköinen tuuli, mutta ei se muuta silti sitä tosiasiaa. Sen laivaväyliä ylittämisen tai venepeinen väyliä. Mä en tiedä, leikain ei lasketa laivaväyliä. Niin. Ylittämisen pelko aiheuttaa mulle sen osumisen, jonka jälkeen tekniikka vaikuttaa. Näyttää siltä, että mistä ei yksikään ajanut mun yli. Ensimmäinen tämän reissun aidosti vilkkaan veneväylän ohittaminen. Kaksi moottoriveneen kohtausta, ei kun kohtaamistilannetta, ylityksen aika. No molemmat kiersi perän kautta ohi. Elikkä ei ne sit ilmeisesti noin moottoriveneilijät kuitenkaan niinku ihan tahallaan halua niinku pientä meloja parkaa mennä ottamaan hengen. Ja sitten tänä aikana unohdin sitten olla stressaamatta tätä 6 metriä sekunnissa olevaa aaltoa. No itse asiassa se oikeesti ei ole paha aalto. Mutta nyt mä joudun menemään jonkun matkaa melkein vastaiseen tuntiin. Tospa vähän nyt koittais kääntyä vähän, että mä tonne ihan kallioihin haluan mennä. Täällä on niin saatanan vittumainen ristiaallokko nyt veneitten takia. Noin. Huhhuh.
Olepa keikki. Jos menee suojainen paikka, niin meikäläinen pysähtyy tupakkaan. Onkohan mulla tupakkaa jäljellä? On kai. Menepä sinne vähän kauemmaksi sinne keskelle, että pääsin kalliokopan ohi. Nyt jo hiukan liian lähellä, parikymmentä metriä rannassa. Rupee nyt jo tekemään tätä ristiaukkoa ja se on ihan syvältä. Ei tän tuulen tekemän aallokon takia. Ei ne ristiaallot niinku siltapaisiin. Tämä tapaisessa paikassa niin kauhean ole, että kun siinä tulee mukaan nämä veneitten aallot. Opa joo. Tällainen vuoristorata tänään. Näistä mä en tykkää. Tarkoittaa sitä, että tulee tää normaali tuulen tekemä aalto tuolta asemalla puolelta. Ja sit sen jälkeen tulee samanmoinen aalto veneen jäljiltä tuolta peräpuolelta. Sanoinko mä jo silloin, kun mä taistelin sen hiukan kovemman tuulen kanssa? Itse asiassa tää on masentava. Eihän se ollut, kun sit, no oli se nyt 1-2 metriä sekunnissa kovempi tuuli. Niin. Et mä haluan neopreeni. Aukkopeitteen. Mä haluan edelleenkin sen neopreeni aukkopeitteen. On nimittäin nyt jo vattamärkä. Ups, tuleepa iso auto. Se on ollut kuin iso auto. Sainko mä auton? Sainko mä aaltomateriaalia nyt yhdelle videolle tarpeeksi? Sain varmaan. Ja asiat, jotka tiesin, mutta ei oivaltanut. Mulla on tämä tuulen suunta koko helvetin kemian kierron. Ups. Sitten tämä on jo välillä. Oh, no, käy. Ei tule mitään upsista keikkaa. Toi voi vittu tulee siitä, että tommonen aalto kastaa mun napaan. Perkele näitä satana ristiaaltoja. Mä inhoan näitä.
niin. Ei, kun jäin siis vaan taas ihmettelemään noit aaltoja ja ihmettelemään noit muutamia valkovaahtopäitä. Kun mun mielestä tässä kohtaa oli jossain joku karin näköinen. Noinkohan mä olen jo melonnut siitäkin ohi. Tiedetään vähän kauempaa ton tallion kärsi. Mä olen kyllä melkein 30 kilometrin päässä. Voi vittu, sit oli täiti ikävä. Kun siis 30 metrin päässä rannasta. Paljon varmaan tarvitsisi sen kauemmaksi tästä nyt enää lähteä. Tosiaan niin Kemiön kierto on tätä. Mä en ole ollenkaan niin varma, että mä jaksan melot. No okei, siis tää on sivutuulta, mutta tää aallokko nyt tekee tästä pikkasen raskaampaa tässä puuhassa. Kai kaikesta huolimatta. Osaltaan siinä on koko ajan semmonen pieni jännitysmomentti takana, kun tää nyt edelleenkään mulle mitään ihan rutiinia ole. Siis niin kun, itse asiassa tämä aallon korkeus, ainakin noissa isommissa, ei ole yhtään sen, mikä helvetti, mikä sekin joku veneväylä. Miksi siinä menee vene? Mennäänpäs vähän rankoon kaikesta huolimatta, jos siinä on, mä en halua niin kun moottorivenettä, niin se on tulla kylkeen. Nyt tulee taas tää, missä mä en tykkää, eli se, että aallon tulee takaa. Joku hemmetin väylä. Mähän voisin vaikka tunne päästä vähäksi aikaa pitämään paussi. Niin. Ei mun hävisi ajatus olla tällaisesta. Niin, se aallon korkeus. Et vaikka siis niin kun, tässä nämä isommat aallot on ollut korkeudeltaan samaa luokkaa kuin mitä siellä, mikä helvetin Nutella yö se nyt taas olikaan Nestle yö. Nösklö. No oli vittu mikä tahansa. No ei siinäkään nyt ole vittu tarvitse. Ihan oikeesti, täytyykö mun ruveta laittamaan Euroopusteemaan konkurssiin siinä vaiheessa? Et sä nyt käänny ollenkaan pois. Et nyt. Siis se rantakallio, mihin mä olin suuntamassa. Haitan eikö tuo mitään, siellä on se talon kattomassa. Se voi pitää se haita. Mä mennä silti sinne päin. Huomaa, että mä tauloin. Niin. Ajatus hävii koko ajan. Mä en nyt jää katsomaan ne Lahden polkoja. Jotain aallon korkeuksissa, niihin mä nyt jämähdän vaan koko aika. Täytyy miettiä, mitä mä mahdoin olla selittämässä. Niin, näistä aalloista nämä korkeimmat oli samaa korkeutta kuin siellä Nestle-saarella. Ja. Silti mua ei niin kuin sillä tapaa mulla ei ollut pienintäkään varsinaista pelkoreaktio. Pari semmoista reaktio on tullut. Niin se tapahtuu aina, kun tapahtuu mitä tahansa äkkinäistä. Ja se on matalta. Pikkasen. Ero on siinä, että nää tulee siellä normaalilla merimäisellä taajuudella aallon välillä. Elikkä nää tulee tämmöttiin tämän valettelisen. Melkein kajakin mitta väliin, ehkä pikkasen alle. Se ei niin kuin aiheuta sellaista ihmeellistä panikkireaktiota. Että ainoat semmoset... Tuolla olisi ollut tuulensuojissa. No niin, mä olen kyllä tonkin otan takana. Niin. Se niin kuin ongelmalliset kohdat, jotka tarkoittaa sitä, että kylki kastu ja mä suurin piirtein istuin vaan kyydissä. Niin, ei ne ollut pitkiä taakeja, ne oli sellaisia
parin sekunnin pätkiä. Itse asiassa siinä aikana pystyisi kukaan muistaa. Mutta tässä tulee nyt taas se, että kun meikäläisen reaktiot ei riitä minkäännäköisen se reagoittiin. Mä vaan olen ja ihmettelen. Oho, se tuntuu. Se meni. Niin oli just ne tilanteet, että tuli eräältä aallot kolmas suunnassa. Tuli tää normaali tuulen mukanaan tuoma aalto. Edelleenkään ei täällä ole kuin no, voi olla nyt joku 6 metriä sekunnissakin. Ei sen enempää kuitenkaan. Ja. Sitten oli ohittava veneen aallot. Mä edelleenkin ihmettelen, että minkä takia ne ei tee veneitä, joissa polttoainetta ja moottoritehoa käytettäisiin veneen viemiseen eteenpäin, ei aaltojen muodostamiseen, mutta ei me tarvitse ymmärtää. Ja. Sitten samaan aikaan tuli niin kuin kalliolle se risti vasta-aalto. Tuli siihen niin kuin kolmannes suunnasta, jonka jälkeen mä olin keskellä kolmen korkean aallohuipun, mitkä kaikki pyörii eri suuntaan. Eihän siinä mitään ihmeellistä ollut. Jaha, ei se ollut talo, se oli kallio. Jotain tätä ei tuolla kalliolla kävele, tätä ei osaa kävellä kalliolla. Mä menen katsomaan tuonne kaislikon juureen, jos mä saan vaatia johonkin. Mä voisin nousta hetkeksi aikaa jalottelemaan ja pohtimaan mun kakkossuunnitelmaani. En mä seuraavaa 15 kilometriä. No, 10 kilometriä ainakaan suostu melomaan tässä kelissä. Sitten tässä on se ongelma, että mitä mulla on parin tunnin päässä, puolentoista tunnin päässä asiakas. En minä tiedä, mihin asti mä olen päässyt puolestoista tunnissa. Mä voin olla siellä, missä varmuudella voi tulla rantaan ja pystyy menemään rantaan, vaikka siinä on talo ihan vieressä. Koska en mä nyt niin kuin suostu asiakkaiden asioihin hoitamaan 6 metriä sekunnissa tuulessa ja aallokossa kajakissa. Se ei vaan toimi. Jep. Tuolta mä etin jostain paikkaa. Mä tekemään myötä tuulessa ja sisään tulevissa aallokoissa kallion rantautumisen. Ilman, että mulla ui koko vene. Siitä näyttää, että pystyy. Toivottavasti. Mä saisin keulaa paremmin ylös. Tää on aina se ongelma, kun mulla keula kiikkuu, se keikkaa pikkasen sen keulan varassa. Ja mulla on perä alempaa ja autot tulee sisälle päin. Oi vittu, mulla on vettä, vaikka kuinka paljon niissä autot on päällä. Suurin osa lienee takaisin meressä, mutta ne on vasta märkä. No onneksi ei ole ihan ensimmäinen kerta. Siksi toiseksi. Tekninen paita päällä. Se kestää vettä. Ai. Vittu, mä olen jäkki. Tässäkin kohtaa saa kiroilla, koska mä olen siis ihan touhuttomassa. Tolkuttoman jäykkä, missä mä olisin? Onks toi kivi liukas? Ei. Oi vitun perkele paska. Sori. Kuule pieni kulta pieni. En mä halunnut sulle mitään pahaa. Näetkö, pää näkyy vaahdossa. Se on pieni rantakäärme. Se on ihan perkeleellisessä paniikissa, koska mä yritin heittää sitä melan kanssa pää. Oi raukka pieni. Täytyykö sä mennä pelastamaan? Vai osaatko tulla itse kallioon ylös? Toisaalta se on kyllä luiva käärmeen. Voi pientä. En haluaisi mennä kiusaamaan, mutta se on ihan umpiäis. Toi vesi on ihan saatanallisen kylmä. Toi on ihan vauva.
kuin nopeasti rantakäärmeet kasvaa. Toi ei nimittäin on toi kahden vaksan mittainen. Kyllä toi täytyy olla varmaan viime kesän poistossa. Kyllä, ihan perkelee helvettiä. Joutuu kylmään veteen ja sitten heittelee. Onneksi kalliolla on vähän lämpimää. Lämmittele siinä hetki aikaa, en mä suosia. Tää on taas tätä, että kun mä olen kartalla ihan helvetin hyvin koko aikaa, mitä mä teen, missä mä olen ja siihen malliin. Tiedättekö mikä toi? Mä oon purun päässä. Mä oon itse asiassa Glassbergetin pohjoispuolella. Se on toi helvetin korkea mäki tonne päin. Mä oon kulkenut tästä. Joten nyt alkoi sitten Lehtonen googlettamaan, että onko tää Natura vai onko tää helvetin suojeltu. Koska jos ei tänne rantaan saa nousta, niin mä just sit äsken tein rikkomuksen. Tossa on Eli kysymys ei ole nyt enää siitä, että jatkanko mä matkaa. Kysymys on siitä, että jos tää ei ole Naturaa, niin mun täytyy joko lähteä takaisinpäin, toi naapurisaarikin on perkele suojeltu. Tai sit mun täytyy jatkaa matkaa eteenpäin. Nyt mä joudun vähän ynnäilemään kilometrejä ja muita. Silti mä pidän paussin tässä. Minä jatkan matkaa. Tästä on hiukan yli 3 kilometriä siihen kohtaan, missä asutus, eikä ole ihan tasan tarkkaa minkäännäköistä Naturaa eikä mitään muutakaan. Mulla on hiukan yli tunti aikaa, niin kyllä mun pitäisi sinne ehtiä. Siksi toiseksi täällä ei kuulu tällä puolella tätä kallioa minkäännäköinen Elisa Saunalahti. Siis ei pienintäkään. Mun piti nimittäin tsekata se, että onko tää Naturaa. Mut sit mä rupesin miettimään sitä. No siis en päässyt, kun en päässyt nettiin. Niin. Ei lähnyt ministeri ranta. Niin. Siis tähän ei ole enää kansallispuiston aluetta. Ei siis millään mittarilla. Ja. Jos tää olisi luonnonsuojelualue, niin silloinkaan ei pysty kategorisesti kieltämään niihin maihin nousua. Se ei vaan onnistu. Siksi toiseksi ne tekee tää luonnonhoidollisia tai metsähoidollisia töitä. Ja sehän ei sitten luonnonsuojelualueella passaa. Naturassa saa tehdä. Elikkä femman veto, että tää on Naturaa. Ja noi Söderlongvikin omat säännöt siitä, että ei saa nousta rantaa ja ei saa tehdä sitä eikä tätä, niin on ihan bullshittiin. Ne ei pysty sitä kieltämään, vaan sen takia, että ne haluaa kieltää sen. Ne voi esittää, olepa hassu vittu joka puolelta tahto. Ne voi esittää nöyrän toiveen, mutta ei yhtään sen enempää. On maanomistaja tai ei. Sen jälkeen kun mä saman tien kun mä oivalsin, että tähän on purun päin, niin sit rupesin katsomaan, että tää on kyllä ihan jumalattoman tutun näköinen kallio, että mä oon tosiaan kävellyt tätä. Ja hetken kuluttua sit oivalsin, että nyt mä tiedän missä mä olen. Sitten mä rupesin katsomaan ympärille. Ja tässä tulee kylsä matka. Siis ei tapahtumaköyhä voisi olla sitäkin. Mut siis niin kun, no onneksi kun saa mennä sivutuuleen, niin se ei oo ihan näin raskas. Ja rupesin kattelemaan, niin otetaan nyt noin alusta. Tässä on kaksi. Niin. Toi kallion nokka jää tonne nyt sit. No eikä kamera ota sitä näin kaukaa. Mun purupäävideossa löytyy. Se on se nokka, missä on tän mikä perhana Cthulhu salaliitto järjestö salaseura. No äitö tai merenkävijä uskovaisia, mitkä ei ne oikeastaan tee enää yhtään mitään, eikä niillä ole varmaan jäseniäkään muuta kuin Suomessa ja Ruotsissa enää. Joka tapauksessa, mitkä asensi sen ristiin tuohon siunaamaan merenkulkijoita.
tää on se paikka. No on tosiaan Glassberget, jossa on sitten niin kuin yksi Suomen parhaimpia näköaloja, jos tähän suuntaankin. Niin on tosiaan 15 mun selkäni takana. Sitten mun täytyy päästä vähän enemmän ulos, että mä pääsen näistä aulusta. Aulut kasvaa vaan koko aika. Taitaa olla tuuli nyt sit jo nousemassa sinne 7 metriin. Perkele! Vitun kusipää meriin. Anteeksi, ei suossa haukkuu, mutta tässä on just meikäläisen luultavasti viimeisen toimivan aurinkopaneeli. Se silikoni. Siihen paneelin saumoilla. Ei se auta. Kylläpäs nyt rupes heijaamaan. Tässä täytyy olla joku matalampi paikka. Mä rupesin miettimään kahteen kertaan, kuusinko mä suuta suuremmalla. Siitä, että kyllä mä nyt 3 kilometriä hiukan yli tuntiin meloon. Nyt rupes niin nimittäin meikäläisen vauhti hiljenemään ja aika reilusti. No. Menee sitten siirtoon tai peruutuksensa puhelinaika. Anteeksi, jos kuuntelet tämän joskus, mutta tämä on se syy, minkä takia sitten välttämättä ehkä ehtinyt soittamaan just silloin, kun piti. Ai, se on aika pistää kamera kiinni ja keskittyä tähän melaan heiluttamiseen ja istumiseen rajaksi. Käänny nyt perkele paska vielä kerran. Saatana tää änkee tonne nousemaan tuuleen. Nyt mä toivon, että kamera ottaa ton hienon pallokallion tosta, koska yhtään lähemmäksi mä en suostu enää tänne tulemaan. Aallokko tuuli hiukan rauhoittu, mut tää risti aallokko on harvinaisen vittumainen. Täältä tulee mikäli jää puukulta. Takaisin keskimään. Moneen 100 metriä ja pääsi parinkin saaren taakse. Ja nyt tämä muuttui tämmöiseksi kesämelonneksi. Mä olen tässä suurimman osa aikaa nyt tämän viimeisen pätkän melonnut katsomatta merta ja rantaa, vaan enemmältikin pääkin on ylöspäin. Mä olen Merikotka-alueella taas, missä te perkeleet olette. Ainoa mitä tää lentää, niin on 4 saatana ilosparista. Se on sellaista. Mä totta, se on kivi, pitäisikö se kieltä? Saatanaan aallokos ja sivutuules taistellut väsymiseen saakka tän tuuleen nousun kanssa sen, ettei tää meinaa halua kääntyä. Mä painan tota perkeleen poljilta. Mä painan ja painan. Ja ihmettelen, että se on niinku se ei jumalauta toimis ollenkaan. Eikä se on jumista jotain. Ai, se jumis ollut. Mä en vaan muistanut laskea sitä, kun mä lähdin tuolta Lahdesta. Helpotti ihan pikkasen paljon tätä ohjaamista laskea. Tai yhden käsivarren mittaisen melaa, ei kun siis tippuu evän veteen. Oho, onpa nätti paatti. Se on kamerassa näin, uskokaa kun se on nätti paatti. Mä taas liian lähden rantaa, parikymmentä metriä. Mä näen liian sivusta. Täytyy kun sanoa, että nyt mulla on saari tuolta. Oi vittuja! 10 litraa vettä suuntaan. Ja nyt mulla on houkuttimen. No, se tulee äkkiä läpi tästä nailonista. No, parempi se, että tuli kourallinen vettä läpi. Loput mä sain kallistettu pois, kun se, että se olisi kaikki ollut ohjaa. Sen takia me käytetään aukkopettejä. Niin. Se on kumma, kuinka paljon toi... Siis... Mitä mä mahdollaan taas selittää? Mä oon ihan eksyksistä.
siis mä yritän nyt selittää sitä, että vaikka mulla on pari 30 metriä tuohon kallion matkaa, niin se vaikuttaa ihan pahuksen pitkältä tää ristialue. Tää on vähän enemmän silti, vähän enemmän keskellä. Aallokko hiukan rauhoittu nyt tosiaan, kun mulla on vasemmalla puolella saari. Totta ihmeessä, no sinnekin on matkaa. No mistä minä tiedän, 500 metriä vai? Ei se silti silta vaan vauhtii sammut. Tuuli on avakoitunut. Voi olla, että se rupeaa tosiaan olemaan sitä lähempää 7 metriä. Mutta toki sekin, että se ranta on tuolla tuulen puolella, vaikka se sitten olisi 500 metrin päässä, niin kyllä se niinku kuitenkin kaikesta huolimatta leikkaa sitä tuulen voimaa kohtuullisen paljon. Aamut ihan mielenkiintoisen näköisiä nämä kalliot täältä vedestä päin. Tai kun muistaa koko ajan, että minkä näkös se oli, mä vaan kattelin tuo kallioharjalta tuota vastarantaa. Nättiin keltaista taloa ja sellaista. Nää on ihan pirun hienoja nää kallio. Tosi normaaliin korkein jyrkkiin saaristokallioon, mutta siis kauniita silti. Joopa joo. Tonne edessä olevan rannalla mä suunnistamassa, mitä tässä oli matkaa vielä sinne pari sata metriä. Tai 3. Tai 4. Joka tapauksessa Purunpää jäi taakse jo. Tää on se puolisvälis oleva Ladenbogoma, missä on asutusti. Ei oo Söderlundvikin maita. Tässä sitten jonkun matkaa eteenpäin, niin sitten on taas jonkun näköistä suojelualuetta. Sitten sinne Kemiön kolikakulon luoteiskärkeen asti ja hiukan yli. Mä olen menossa Kerkelee, kasvot taas hiljaa. Niin. Mä olen menossa tonne suoraan eteen rantaan. Mä en oo 100 metriä mökkiin, mut sieltä köt ja 100 metriä toiseen mökkiin, mut saavat sieltä meikäläisen kivelistumista. No se hetki, jolloin mä hoidan sitten asiakashommat, jos mä olen liian aikaisen siellä, mä en mitään yhtä kerrota kelloa. Mä en niin hirvittävän kauan tullut tuulla viimeisessä yksi tänne. Niin. Tai siis viime nauhoitusta. En minä muista, koska minä olen tullut. Mutta mulla nyt ei ole muutenkaan ajan tai toi auto kastaa mun kyljä ihan varmaan. Hei, kasta. Oli kääräs. Niin siellä. Pidän vähimmän jälkeen. Tunnin paussi. Tykkäävät tai ei. Tulee puskit mä en tykkää. Ei sen takia, että ne niinku vaikuttais mun etenemisnopeuteen yhtään mitään, mutta kyllä ne siihenkin hiukan vaikuttaa. Mut lähinnä sen takia, että se vaikuttaa meikäläisen kajakin ohjattavuuteen aika helvetin paljon. Paitsi että kajakin kylki on purje. Niin. Tää lienee sit se tilanne, missä mä maksan hintaa noista kansilaukuistani ja aurinkopaneeleista. Pidensin melan mittaa 5 senttiä. Jossain määrin helpottaa hiukan. Varsinkin tämmöisessä sivutuulessa, kun saa koko ajan riidellä tuon tuuleen nousun kanssa, ettei tuo keula käänny tuonne tuuleen. Niin. Saa hiukan enemmän epäbalanssissa olevaa melontaa, eli enemmän vääntövoimaa tuonne tuulen puolelle. Että saa niinku kompensoitu sitä.
Etken kanssa kallistelemallahan sitä taistellaan, tai siis kompensoida. Joo, ei toimi mulla etken näissä alueissa. Tai toimii se. Tai mä voin tarjota kohtuu reippaastikin tota meikäläisen kantta ja kylkeä tonne tuuleen ja aaltoon. Se vaan tarkoittaa sitä, että tuuli ottaa kovemmin isompaan pintaan. Mä oon kokeillut sitä. Ja tulee enemmän vaan vääntöä. Mutta suurin ongelma on taas se sama vanha juttu, mitä mä olen tässä nyt jo monta kertaa kiukutellut. Mä haluan neopreeniaukkopeitteen. Mä oon nimittäin siinä vaiheessa, joka toinen aalto lyö aukkopeitteeseen. Ja edelleenkin tää naivonen vuotaa tällä hetkellä. No en mä nyt sano, että se vuotaa ihan niinku seula, mutta kyllä se vuotaa. Täällä on noit mustia lintuja, mitkä lähti tuolta yhdeltä kivelt pois. Kaksi kappaletta, kaksi ei vielä istumaan. Pitkä kurkku siinä. Virkele, mitä kurkusta. Ne on niitä, mitä mä kutsun merimetsoiksi. Yhtään en tiedä, että onko ne niitä merimetsoja. En oo vaivautunut Googlesta hakemaan kuvia. Virkele, tähän tulee. Kovaks tää tulee. Kuka hankaloittaa mun elämää. Tästä taitaa ylipäätään matalaloittua aalloista päätellen aina. Tapa vähän keulaa enemmän ulos. Mä taisin tulla myös sellaiseen kulmaan, että pääsee tuuli taas painamaan niinku vapaasti pitkän matkan päästä. Joo. 20 metriä tähän suuntaan ja sen jälkeen jyrkkä oikea. Ja rantautuminen. Kello on melkein 6, pääsee jatkamaan matkaa. Tuuli on kuulemma tipahtanut 5 metriä sekunnissa, mutta no aallot nyt ainakaan vielä on tipahtanut. No on ne nyt tipahtanut, mutta töitä saa silti tehdä. Mulla on semmonen hiukan pää 8 kilometriä edes ennen ensimmäistä mahdollista yöpymispaikkaa, mikä on hyvin lähellä Dragsvikki, ei kun Dragsvieti. Et ei se. Tässä tulee hiukan pidempi päivä tänään, mutta jos nyt sit siihen hiukan ennen 9 jo olisi teltta pystyssä, niin kaikki olisi ihan helvetin hieno. Vai 5 metriä sekunnissa. No pitäisi ihan helvetin paljon kovemmalta tuulee. Tuntuu taas. No okei, puuskissa oli 8-9 ja tää on puusto. Merkille kun on kaikki nämä saaret ja rannat on suojeltu. Meilläkin on ihan selvästi tässä, kun mennään niin kuin hetkinen, Koivinen kanssa lounassa, luodekulmaa Kemiöstä, niin täällä on selvä rantakaistalle suojeltu. Ja mulla on semmoinen tunne, että se on nimenomaan naturaa sit ihan varmuudella. Koska silloin on estetty rantarakentaminen. Ja silloin sinne kyllä saisi nousta maihin ja jopa yöpyäkin. Mutta aika isoin auto jo 5 metrin sekunniksi. Ei se auta. Nyt mä oon ottanut sitten tähtäimeksen 8 kilometriä ja sinne ihan Koivinen kakkolounas luoteiskulmaan. Siellä on joku hiekkarannan alku, mihin suojelualue päättyy, niin sinne teltta pystyyn. Pääsen sit kun pääsen. Alko sentään aurinko paistaa. Olen aika useastikin melonut 5 metrin sekunnissa. Tää on omalla tavalla raskain 5 metriä sekunnissa.
Aakostammel on. No eihän se aalto lopu. Lopu siinä vaiheessa, kun tuuli muuttaa. Itse asiassa tuossa puheluaikaan, niin sehän piipahti ainakin säätiedotusten mukaan 7 metrissä. Mitenkään kauhean kylmää tää tuuli. Tää rupee pääsemään pian hetkeksi aikaa tuulensuojaa, jos tommonen kapea pitkä saari nyt antaa mikä nyt jos tuulensuojaa. Kai se vähän on. Vaikuttaa toi. No, se on tietysti aallon voima. Perseestä tää saatana ristiaallo. Sä taas sanoit, että nyt ei oo kiva. Nyt ei oo taas kiva. Oh. Oi jumala. Oli luultavasti ennen kuin mä pistin kameran päälle, niin sarja isoimpia aaltoja, mitä mä olen koskaan meillä on. No, ottaen huomioon taas kerran, mä alleviivaan sitä, ai. Vittu. Turvokas takaisinpäin tule. Siis aalto. Niin. Minähän olen merimelojana. Hyvin kokemus. Mä en tiedä minkä takia mä joudun tämmösiä itsestään selvyksiä kertomaan. Mä halusin tietää missä mä olen. Ja just nyt tällä aaltoilulla minä en halua tipauttaa tai laittaa melaa poikittain tohon eteen ja kaivaa puhelinta tuolta liivin taskusta. Liivin taskusta. Siis nää on ihan kivoja. Iso aalto, mutta kun se tulee tuollaisena maininkina, siinä on jumalauta 3 metriä aaltojen väliin. Ja se on semmoista mukava ja sievää. Sen kun istuu vaan ja antaa mennä suurin piirtein. Mennään tonne rantaan. En taas tykkää, kun mä joudun. Jäänyt jumalauta. Kui vittu kun saa hyvin. Niin on tässä. Oh fuck. Mikko lahtaa. Ja auto. Ja pohjoittaa. Ei ollu. Hetkonen sai sen pelastettu. Pelastaako tämänkin? Oi vittu, mulla on vettä paljon sylissä. Jäänyt saatana vastaan. Anteeksi, et oo kulta vilpas kaivon, kun mä haluun, et se nyt käy. Mä oon pahoillani, mut mä en voi näyttää teille, et minkä takia nää on ihan perseettä nää nailoniset aukkosuojat. Kun ne on löysiä. Ei sen jälkeen, kun tommonen aalto tulee aukos sisälle. Paksei, käänny, tää on virkkoranta. Ui vittujen kevät, sinä ylös. Miks ette opettanut mulla melontakurssille, kun mut tämmöseen rantaan tullaan?
tulee metriset aallot takana ja... Ui, vittu, pysy nyt! Koska nyt tulee sitten aallot sisälle. Ei ihan tule muuten. Ot tuli! Vittu! No turhaa mä kiroo, mulla on pettä lisää. Vittu, tää on kyllä mä kävisin. Katos! Perkele! Vittu jo mulla jalka. Eli tämän kummallisemmasta ongelmasta ei ollut kysymys. Normaali aalto tulee rantaa. Se vaan on riittävän korkea toi aalto, että se lyö perseestä vedet sisälle. Ai, tää ees vene kertaa ole, kun mulla on venees vettä. Nyt pumppaamaan ja kuivaamaan. Vittu, en mä silti olisi halunnut. Tarkistin just äsken, tää on natura-aluetta suojeltu rakentamiselta, sen takia että se on tää kaistale, menee tonne sitten vähän matkan päähän. Joka miehen oikeuksilla saa liikkuu, rantautuu retkeillä. Joten mä jään tänne. Kajakki on tuolla, tonne mä en saa telttaa mihinkään, eli mä talutan sen tätä helvetin rantaa pitkin. Koska ihan oikeesti, miten mä lähden tässä rannasta ilman, että mä kastun? Jos mä niinku haluaisin tonne suojelemattomalle alueelle, jonne on mitä pari-kolme kilometriä matka. Mä tietysti voin koittaa startata tosta. Natura-alue, niin ei tarvitse. Ai jumalauta. Mä en taas tämmöstä kironista. Täällä on tämmönen. Asia selvä. Mä jään tänne yöksi. Saan teltan tähän, ei se ihan tuulen suojassa, mut... Minä jään tänne. Ihan tuoreita koivuhalkoja. Ai, tää ei nyt välttämättä huono paikka ollut, mutta ei itse asiassa jäädä yöksi. Eli vittu, mä saan kajakin tänne. Ilman, että se on vettä täynnä.